Terve vaan. Mun nimi on Heikki Rehakka ja mä kerron muutamalla sanalla tästä PSAsta, joka on tämmöinen toimisto, jota kautta pystyy hankkimaan edustajia tai liikeyhteyksiä Baltiaan. Tämä PSA on Janis Sikliksen perustama ja itse asiassa hän siinä yrityksessä myöskin henkilöityy siksi päätekijäksi. Ja Janis on tehnyt yhteistyötä yli 50 suomalaisen yrityksen kanssa hankkien edustajia, jälleenmyyjiä ja suoria bisneksiä suomalaisille yrityksille. Mä oon tuntenut Janiksen vuodesta 2013. Me tehtiin silloin yhteistyötä siten, että yhdessä hänen kanssaan kerättiin tuon Viexpon kautta 2 vientirengasta, eli noin 10 suomalaista yritystä vietiin silloin tämän vientirenkaan kautta sinne Baltian markkinoille. Yleensä on painotuksena PSA:n toiminnassa Latvia ja Liettua. Suomea lähellä oleva Viro yleensä on hoidettu jo Suomesta käsin, ehkä jo aikaisemmin, mutta tarvittaessa Baltic Agency eli PSA hoitaa myöskin Viron markkinoinnin. Voin suositella Janista, hän on tehnyt hyvää työtä suomalaisten yrityksen kanssa, hän on erittäin aktiivinen ja hoitaa niitä yrityksiä hyvin tehokkaasti lyhyessä ajassa. Eli hyvää jälkeä tulee hyvässä ja lyhyessä ajassa. Ja myöhemmin hän kyllä myöskin seuraa, miten ne bisnekset sitten sujuu tämän toimeksiannon jälkeen. Joo, toivon, että tästä löydät tästä PSAsta, Baltic Agencystä, hyvän kumppanin itsellesi, kun olet menossa Baltian markkinoille, jotka muuten ovat tosi mielenkiintoiset. Turha vähätellä Baltiaa, se on erittäin hyvä markkina-alue. Lähellä ja sopivan kokoisia palasia siellä. Ei muuta kuin tervetuloa tutustumaan lisää ja mennään näin eteenpäin. Kiitokset, moi!